Steffi Taltterilla tekijöiden huippu-uutuus Kari Kanala kommentoi saapuu kotikatsomoihin ensi keväänä. Mikko on tehnyt jälleen pitkiä sarjoja ystävässä Teemun kanssa. Mikko ei kuitenkaan vielä ole pystynyt kertomaan Teemulle, että rakastaa tätä palavasti. Mitä? Mitä se sano? Mitä sanoit? Rakkaus on kuin revähtänyt lihas. Se ei näy röntgenissä, mutta siellä se on. Näemme aivan tavallisten ihmisten jokapäiväisiä tilanteita, joita kansan rakastama rokkipappi kommentoi nerokkailla elämänviisauksillaan. On jännittävää nähdä, miten Esko otti kahvia kuppiinsa, kuten vuoden jokaisena päivänä. Kuten vanha viisaus sanoo, kylmä kahvi kaunista. Joo, mutta on lämmintä. Jos katsot itseäsi, olisi kannattanut juoda se kylmän. Mitä tarkoitat? No mutta, noin saat olla rauhassa. Kari Kanala kommentoi on televisio-ohjelma, jossa tavallisten ihmisten elämästä kalastetaan kameralla ne parhaat puolet. Käytä vilkkua! Palourpot, siellä on pyörätie! Sirpan ajotyyli laittaa jälleen rukoille. Kamaa, mene nytten, kamaa! Tällä kertaa läheltä piti tilanteita oli vain 3. 4. Urpo! Ja kuten vanha viisaus sanoo, kiire on vain oire, ei kunniamerkki. Pidä siellä turpas kiinni, että mä voin keskittyä. Kirjakin sen jo sanoo, nainen vaietkoon ratissa, mutta minä pidän turpani kiinni, sillä minä olen vain helisevä vaski, kilisevä kulma. Tämä elämänmakuinen tosi-TV-ohjelma valloittaa Maikkarin tiistai-illoissa. Jarin puurojuhla oli venähtänyt ja kaikki Jarin olemuksessa kertoi Jarin vaimolle siitä, ettei Jari enää ollut tässä maailmassa. Kun sä aina valitat, että sulla on niin paljon hommaa, niin mä oon keksinyt ratkaisun. Okei. Okay. Mä hankin meidän aupairin. Aupairin? Mistä? Erottajabaarista. Sulla on tosi halva, se nimi on Anneli ja mä otin sen tänne koeajalle. Mutta kuten vanha viisaus sanoo, sinun pitää itse hoitaa oma kasvamisesi. Vaikka isoisäsi olisi kuinka pitkä. Okei, jutellaan aamua näistä. Joo. Mutta niinhän sitä sanotaan, että epäonnistuminen on vain mustella. Ei tatuointi. Miksi Kari Kanala on täällä? Nyt sä näet jo ihan omias. Hyvää yötä, Kari Kanala. Lisäksi Hybrid-TVn katsojat saavat sinistä nappia painamalla nähdä, kun Kari Kanala kommentoi, kun Kari Kanala kommentoi. Kari Kanalan kommentointi tuo mieleen vanhan viisauden. Voit sulkea silmäsi asioilta, joita et halua nähdä, mutta et voi sulkea sydäntäsi asioilta, joita tunnet. Erittäin hienosti sanottu, Kari Kanala. Hyvin kiitetty, Kari Kanala. Olet paras Kari Kanala, mitä tiedät. Oi kiitos. Itse olet paras Kari Kanala, mitä itse tiedät. Hienosti pidät käsiä, Kari Kanala. Oi kiitos. Ja Premium-paketissa sinun on mahdollisuus katsoa Kari Kanalaa kommentoimassa Kari Kanalaa milloin ikinä haluat. Hanki siis Kari Kanala 24/7.